Liukasta on. Nauran vähän, kun tuo liis. Tässä on hirmu liukasta. Niin. En oo hiekko tähän laittanut. No. Ei sitä pakko oo kävellä tuosta eikä juosta. Liukasta on. Komia paikka. Vein sitä järvellä juttuun, hän ei pääse ennen kuin on tiet on sulat ja minussa lähti enää ajelemaan tuonne. Joutuu tietä pitkin ajelemaan niin paljon. Nyt jää kesken. Huomenna saattaa vettä jäädä riistana, kun torstana tulloo kansan vettä järäntiin. Tänä päivänä ainut viikon paras päivä on tänä päivänä kuulma. Niin ne väittää silleen. Kyllä tää on nyt. Tuolta menee pilvi. Kyllä tää on tosissa. No niin. Pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa. Ei ole. Olisi ollut aihetta vaikka mitä, mutta ei mie. Ei jopa tullut. Ei ole tullut. Tuossa. Tuossa ottelin käydä hänkkisellä kahtomassa. En vielä kävelemään mie. Konevoimalla. Sottaisin jäävät tuossa kahtomassa, minkä heitä on maisemat. Nyt piässä. Nyt piässä jotenkuten hankkinen kestä. Joo, meipä tuossa äsken söin tuossa ja silleen. Tiistä päivää mä annan nyt. No niin, mei tuota käy hakemassa tuo härvelin tuolta. Jopa hatun pian. Kissa koittaa vaikka mistä suoha. Vettä. Ei kelepa kuin rapaa veställe. No niin, miepä kannulla. No niin, nyt käytti hakemassa kelekka tuosta pois ja siinä on huppu vielä. On jo. Että mulla vanha kypärä on siinä. Vanha kypärä on tuossa. Sinne jo, jos kuvattaa vähän tuossa, niin ei ole kypärässä sitä jalakkoa vielä kiinni, niin tässä vannassa on katotta, mitä myö aikaisen suohan tuossa. Tuossa oli niin, kahtaakkapa miten hyvin sattuu tuo puku käyvi. 25 vuotta vanha puku tässä on. Siinä ennen kelekkailua harrastin. Kivi on tuossa. Näin hyvin soppii vielä. Tämä. Näkkökö sitä mitään? Tuon näyttää nähdä, että ihan. Näin hyvin mahtuu 25 vuotta vanha puku mitä vielä. Tuolta löytyy. Oikein kelekka puku tämä on. Lomateksti. Onko tämä lomateksti muista? Tuossa. Lomateksta tämä on. Aikoinaan tuli härrehtu kelekkailuun, niin piti nää hankkia. Kengät on mökissä kanssa tuolla. Kengät on mökissä, joo. Hyvin mahtuu vielä. Ei ole läskimaahan oikeastaan vielä paljon. Onko tää ollut niin iso sitten ennen? Että. Joo. Ei kylmä sitten niin. Ei ole tullut harhettua kelekkailua. Ikkeä tullut onni. Ikkeä tullut. Ei ole tullut harhettua kelekkailua. On tähän akku tuonne. Tähän oppii virta, oppii hirveästi tähän. Tähän ei päästä mihinkään. Eihän me vinkkä pitäisi virtävän näin nopeasti tuosta akusta. No niin, tuossa äsken uuni hämmeni vähän ja savu tullut. Käypään kahta, mutta eihän pien kiekko tuolla metässä ajetaan tuolla. Ja. Voitteko pysyä mukana? Voitteko pysyä mukana? Eli ettei puolka.
Puotka elekki, puota. No niin. Elekki putotka.
Pitäis jättää lapuita tuonne. Mennään koneen sisään vielä lapuja. Joo. Tämmöstä tässä on. Lähdetään vielä käymään tuolla. Käymään tuolla päin. Paha aito ku... Niin epätasainen on. Ei pääsi ajamaan kovasti. Ei uskalla. Joo, katsotaan tuolla.
siinä ajamista? Oli siinä ajamista, oli. Melkein ootta siellä. Ihme, ihan ootta. Ei ole hyvä ajo, hiekalla joutuu ajamaan niin paljon. Äsken lähti ikona suoraan. En lähde nyt. Jospa tunte tulloo, niin katsotaan sitten. Tuosta ajetaan 5 kilometriä eteenpäin tästä. Niin. Joo. Siitä se vaan tääkki kaislottuu tämä järvi. Tässä on syvää. Kun niittäis pois, niin saisi johonne. Tämmöstä tiellä. Ommat on maisemat. Vielä. Mun piti vielä mennä. Ei se pitkä rai olla. Lähdetään ajamaan poispäin. Ajetaan erittäin nyt. Ajetaan tuossa suoraan. Mie katon tuosta nyt piässä. Ei tässä nyt isoja puita ole. Niin. Kato, että mennään suoraan tuosta. Pellon poikki tuosta. Pellon halaki. Selkä on märkä tulee. Vaikea ajo, kun tärisyttää niin paljon. Mie nyt lähden järvelle ajamaan. Onkohan vähän leutonnut. Niin. Onkohan vähän leutonnut, niin sitten lähdetään järvelle. Mitä on tarvittu? Ei ole pakko.
näkyy tässä. Ei. Uskalla ajot tuosta. Nyt tultiin pahaan paikkaan. Minun pitää olla. Nyt tultiin niin pahaan paikkaan, että minun pitää ottaa kypärä piästä pois. Se on hirmu ojaa. Kyllä se just hyppäs tuonne, mutta semmoinen tärräys tullut, että ei. Joo. Ei pitäisi mennä näihin tuntemattomiin paikkoihin. No niin, samassa paikassa ollaan. Niin, koitin hakata penkkoa tuosta. Vasta penkkoa koitin hakata. Koitellaan tuossa ryppiin. Viepikö kiinni voi? Lennettäänkö turvalle? Kyllä on vähän hengästyttää. Ja tää vaatii hyvän kunnon. Koitetaan aio. Tässä on hyppytetty. Tälle matkalle ei kerkki hypätä. No, vähän uhkarohkeeta on tuo. Se sukeltaa tuonne. Sitten pidetään talakkot. Mitä hakemaan Lapin joo sitten. Hedelette. Sehän nousi sieltä. Sehän nousi. Hyvä ihme. Hyvä, kun on iso vauhti. Kyllä se tukelti vähän tuolla. Kyllä se vähän tukelti tuon. Tuonne tukelti. 3-4 metriä hypy otti. Nyt ei ajeta ennen kotiin päin.
vähän kun selvitti. Vähän ihme. Vähän kun selvitti. Melko ei tämä mitään näyttää. Jotta sen tuo näyttää. Mulla onpa jäämärkä, kun tuossa meni. Niin kuin näkee. Mulla onpa jäämärkä. Kelekka oli ja muattiin nuorta ikkeä ja hyvää kuntoa. Kun se aina sattuu yllätykseen. Voi voi. Ei minne jaksa tuomaan. En jaksa ennen. Ja sanon, kun yhdessä laulussa sanottiin. Joo, no niin. Viepä vajan nää pois ja lähden viskomaan pois. Nää on lämpimät vuotteet, vitte. Lämpimät vitte tälle. Ei tässä lapio, että ne ollaan mukana. No niin. Vielä viemään pois nämä jo. Joo. Kiitoksia. Otan nyt vielä hypat tässä, niin vielä. Eikö usko, ei usko. Kerrallaan usko. No niin. Tämmöstä. Joo. Pidin äsken tuon. Ajon tuonne pois tuon. Mutta lähti nyt vaatteita vaihtamaan. Märkiä on kaikki. Tää lähti tulla yskämoit. Nyt vähän on jo. Tämmöistä oli. Kun huomenna saattaisin tulla, nyt saattaa niitä. Enpä sano mitä saattaa. Joo. Tämmöistä. Tuommoinen pitejä tuli nyt tällä kertaa. Ei, nyt ei tule taas muuta. Katottaa se. Järvellä on ollut pitäisi matka ajaa, mutta me nyt. Tai jos toisen kerran aiottu. Olisikö nyt vaikka siltoa kahtamassa tai. Voin oikein ajaa nyt vähän. Tiedän hypittää. No niin. Kiitoksia. Hyvää vuoden alkuviikkoa kaikille. Ja jatkot. Palataan mitä tässä on. Kehto vaan. Ei muuta. Moi moi.